No mitä? Se on tämä lohen pyynti selvästi laji, että ajoitus on tärkeä. Ajoitus on tällä hetkellä huono. Meneillään on suden hetki. Ja suden hetki on semmonen hetki keskiyöllä, kun ei tapahdu mitään. Mitään ei tapahdu. Ja sinnikäs lohenkalastaja tietää tämän, se polttaa sikaria ohi tämän hetken, kun ei tapahdu mitään. Ja sen jälkeen se lähtee kalaan ja ei tapahdu mitään senkään jälkeen. Mutta se tiedostaa tämän suden hetken. Sinnikäs kalastaja polttaa sikaria. Sitten se lähtee himaan. Lähtee vitun kyytiä kämpille. Sutii tuossa mäessä. Jossakin vaan sotaa nukkuakin pitää. Tuosta kun pitää niitä niin. Ai vittu, tämä on kyllä varma lyhin tikku tämä. Timo otti noin pitkän tikun. Aika pitkän. No niin. Mitä se lähti? Tuo. Se vasemman puolella. Enkä minusta kato. Niin. Elikkä se. Juusolla on kyllä nyt on pitkän riipivä. Taisikohan näitä Juuso oli pisimmälle. Timo, Jarkko. Timo ja sitten minä olen seuraava. Perkelee. Niitä menee ja siellä niitä menee. Mä oon Game Chaserin mies nähtä. On saatana lokkas tämän tuuliraan. Niin mäkin hyppyn valmentaja, mutta niin katso, että ei koskaan kovaa vastane, että milloin varmasti syy. Selitykset jo etukäteen. Se on niin Suomen mäkimaan joukkueella. No, kylläpä niin. Lähtee komiasti. Se härsii meitä. Oi vittu. Katsopa, nyt painaa punaista nappia ja sen jälkeen aivan tyveen väliin tähän. No, annetaan toinen yritys vielä. Ai saata. Nyt on tyve. On hyvä. On kyllä, jos ei tuolla rupiella. Jos ei tuolla narise, niin.
Onnekko niitä. Prosenttilohen pyynti on pähkinäkuoressa se, että perho on mahdollisimman monta prosenttia sun kalastusajasta kalan kanssa nänäkkäin. Se on siinä. Mitä tällä vaan? Hetkeksi herpan. Niin näin yrityspuolelta tulevana, niin enemmänkin ajattelisin kateprosentin kannalta, mikä on kannattavaa ja mikä ei. Mikä se on tässä lohenpyynnissä se kateprosentti ylipäätään? Kyllä se saattaa jäädä tuonne luvan myyntien taskuun. Eihän se kovin hävi ole. Sanotaan, että teholle on vaikea päässä. Ootteko stripaa tässä? Joo, mä katon. Hyvin on kiinni. Ihan iisiä vaan. Ops, laita vaikka raskas havas tässä. Yes. Näin, se on kausi korkattu. No moro! Tule vaihtamaan kuiva paita päälle. Meni ihan hommiksi. Jaa, minä arvasin heti kyllä. Sä vähän silloin rupesin jo kyselemään, kun minä, että nyt on jotakin tapahtunut, kun ei Skoda liuu pihaa tuosta. Otetaan päivän lottonumerot. Kolmas kerta putkeen. On häneen vetti kyllä. Kyllä on tota... No niin, otahan pisu pois. Nyt on kyllä ollut keijolla kova käsi. Ahaven! Metrin kala. Ne on vähän isompi. Ehkä 100.
moi. Eikä ollut pieni. No, mitä te vaan teette? Yritetään tässä ratkaista koodia, crack the code. Eikä ole kyse lohenkalastuksesta. Tässä yritetään siirtää videota GoProlta tietokoneelle, eikä olekaan niin helppoa.